Se olisi päivää kaikille, oikein runsasta päivää ja se olisi niin kuin päiväkahveen nopeet päiväkahvin aikaa, mestarisekoitusta, vanhaa kahvia keitin tuossa ja Prismassa oli hyvä kahvi, pitkästä aikaa otin North Arquistin pehmeä, lempeä. Vaalea paahto kahve. Toinen paketti, tää on kova paketti. Tää on ihan kova, kivikova. Toinen on pehmentynyt, se molemmat oli kivikovia paketteja, mutta toisen on tullut pikku reikä, että sinne on päässyt ilmaa. Ilmat on päässyt kahvipaketista pois, kun se on pehmeä, se pitää juoda ensimmäisenä pois. Sitten kohta juoda pois se. Ja päivä on mennyt mukavasti ja aamulla, no kun mulla on vaan nämä, kun mulla on nämä lompakkokuoret pelkästään tässä kännykässä, nämä lompakkokuoret plus sitten tämä. Tilasin itselleni toiset lompakkokuoret tähän puhelimeeseen kuin puhelimeeseen, niin ette ole pelkästään näiden kuorien varassa. Näiden lompakkokuorien varassa, että on semmoiset vähän toisenlaiset kuoret sitten, lompakkokuoret sitten, niin tilasin itselleni sellaiset toisenlaiset kuoret, niin on sitten näyttävämmä, on vähän sitten, ettei olla ihan mustakuorisena sitten, joo. Mitäs muuta? Sitten kun mä kävin siinä Prismassa tänään samalla, kun kävin kahvilla ja tämmöset kuin Everlast, tämmöset niin kuin, ja tässä lukeekin vielä tää teksti tässä housuissa. Lukee tommonen teksti, niin tämmöset verkkapökät ostin itselleni, niin tämmöset verkkapökät, kun mä tarviin sellaisia verkkapökiä, missä on vetoketjutasku ja hyvän kokoiset verkkataskut hyvällä niinku tällä nauhalla ja hyvin sulautuva vetoketju, tämmöiset oikein näyttävän näköiset. Sitten näissä housuissa on täällä tämmöisen tekstikin täällä, näissä housuissa on tämmöinen teksti täällä kans, mikä tässä nyt sitten on, että is whiting creatinis is whiting creatinis is whiting. Teksti on molemmissa housun punteissa on tää teksti. Teksti pykätty näihin housuihin, niin nyt mulla on kolmet hyvät verkkahousut, mitä mä voin käyttää. Missä on kunnon taskut? Kahdet vaaleet ja yhdet mustat. Nämä mustat on mulla nyt jalassa. Mustat on nyt jalassa. Jalassa sitten on mustat pökät. Sitten jalassa. Näin se menee. Nostetaan paita pois housuista, näin. Mutta semmoista. Semmonen tapaus tällä kertaa. Kun mä en hirveästi vaatteita ostele. Mä en ole pitkään aikaan kunnon housuja, tai oon mä nyt jotkut housut ostellut, mutta nyt on vähän vaikea katsella vaatteita, kun on läskiä. Aitakaa läskiä, niin on vaikea katsella vaatteita. Jos olisi vähän solakammassa kunnossa, niin olisi helpompi katsoa vaatteita. Mutta näin. Semmosta, mutta ei tässä mitään sen kummempaa. Kaikki on ihan 5/5 ja aurinko paistaa mukavasti ja lämmittää ja sellaista. Niin katsellaan sitten, mitä tässä vielä tänään touhuillaan, vai touhuillaanko yhtään mitään. Mut
mutta semmoista. Nyt juodaan sitten pikaset päiväkahvit ja semmoista. Laastari on tuolla jalassa toiminut jotenkuten täällä kantapäässä. Kantapäälaastari on toiminut jotenkuten tuolla kantapäässä. On toi kantapäälaastari toiminut jotenkuten. Mä en ottanut kenkiä, vaan mulla oli roksit jalassa, mutta kyllä hikoilee jalat aika lailla, kun on sukat jalassa näin lämpimänä. Sä pitäis mennä läpsyttimillä pelkästään. Noin, ja ulkona tuulee, niin tuuli veti ton ikkunan melkein kiinni. Kuulitte äänestä, kun toi tuuli melkein veti ton ikkunan kiinni. Semmosta. Joo, hyvä päivä tästä on tullut tästä maanantaista ja sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Kyllä se tästä taas, että tuossa on kysytty, että pelaanko mä jotain. Mutta katsotaan nyt sitten. Kello olisi nyt kohta, se on nyt varttia vaille 3, niin pitää miettiä, että mitä tässä vielä touhuilisi. Mut näihin kuviin ja nyt kahvit naamariin ja sillä lähdetään liikkeelle. Eli oikein mukavaa. Ja sitten kaupasta otin juuston, 2 raijuustoa ja 2 jogurttia. Sillä mennään. Juusto, 2 jogurttia ja 2 raijuustoa, pientä purkkia. Juusto, jogurttia, pikkupurkkeja, 2 ja raijuustoa, 2 pientä purkkia. Semmoiset oli kaupan ruokaostokset. Ja kyllä se värskä juoma pitää olla. Joo. Mutta ei muuta kuin mennään tästä sitten tonne sisäänpäin. Mun on se, mun jäi se värskä tänne sisään, jäi toi värskä tähän oottaan. Niin tuun hetkeksi tähän vielä. Venatkaa hetki. Niin. Noin, tulen tähän sisällekin. Tähän sisälle vielä sitten tähän näin. Niin tota. Painetaan ovet kiinni ja näin. Oi. Sellaista tällä kertaa, ei mitään sen kummempaa. Kaikki on ihan 5/5. Se on 5/5. Mä yritin katsoa paperilta tänään sitä muistikorttia kameraan. Eli tähänkin kameraan muistikorttia. Yritin paperilta katsoa muistikorttia kameraan. Mutta niillä ei ollut kuin 102, niille paperilla ei ollut kuin 128 gigan muistikortti. Ajatelkaa, 128 gigan muistikortti. Isompaa ei ollut, eli 256 gigaa, niin ei niitä löytynyt paperilta. Ei ole. Että sellaista. Sillä olisi pitänyt pärjätä, sillä ottaa uusi 128 gigaa, mutta mulla on tässä jo semmonen, niin mä en nyt ihan samanlaista uutta tarvii. Mä en ole varma, että onko niillä netin kautta tilattavissa sitten isompaa muistikorttia. Eli 256 gigaa, jonka niillä netin kautta sitten. Onko niillä netin kautta tilaa, että netin kautta voi tilata, kun mä en tiedä, mä en oo kattonut. Semmosta. Sellaista tällä kertaa, ei tässä mitään, kun ei ollut isompaa muistikorttia, niin tällä pitää mennä sitten tälläkin. Kun mä katsoin, että GoProssa olisi 256 gigaa, mutta mä en viti siitä ottaa sitä korttia ja laittaa tähän kameraan ja tästä kamerasta 128 gigaa siirtää GoPron, niin sitä mä en vitti tehdä. Mut kun powerilla ei ollut, niin en lähtenyt sitä enempää katselemaan, mistä muualta muistikortteja saisi isompaa 256 gigasta, niin en lähtenyt sitä sen enempää kyselemään ja katselemaan. Semmosta. Mutta joo. Ei sen kummempaa, niin katsotaan sitten tällä kertaa, mä en tiedä, en ole ruvennut netistä etsiin, että jos vähän isompaa muistikorttia, niin olisi ihan hyvä. Mutta joo, semmoista, niin jo. Sitten mä ostin tän pikkupullonkin tätä värska pikkupullo
pikkupullo tätä värskaakin hommasin. Erittäin loistava juoma tää värskan pikkupullo. Tää on hyvä tää värska. Näin. Mut semmoista tällä kertaa. Ei tässä nyt, katsellaan sitten mikä on maanantain tilanne. Joo, sitä kysyttiin tossa, että tuleeko liveä tänään, kun ei sunnuntaina tullut mitään liveä. Niin tuleeko sitten maanantaina liveä? Mut joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mukavaa maanantai-iltaa kaikille!